No niin, nyt soitetaan yksi Eric Claptonin kaikkein legendaarisimmista kitaraintroista, eli Leila. Ja tämähän julkaistiin vuonna 1970 Derek and the Dominos-levyllä. Ja nyt Creamin aika on ohitse. Myös Gibson ja Marshallin Stackin aika on siltä määrin ohitse, että Clapton on vaihtanut Fender Stratocaster-kitaraan ja ruvennut soittamaan näitä pieniä 50-luvun Fender Champ-vahvistimia, jossa on mun mielestä jotenkin viehättävällä tavalla semmoinen lussu-soundi. Ja tehoa on todella vähän ja Stratocasterissa on semmoinen ihan erityinen pinkeys, joka korostuu ton vahvistimen kanssa. Ja Clapton soittaa, ainakin kuulostaa siltä, että se soittaisi tosi ohuilla kielillä. Ja Leila-kappale on vedetty nimenomaan tällä setupilla. Ja soitetaan tässä nyt tää komppiosuus ensin, joka menisi näin. D. D on ensimmäinen sointu, joka pidetään tässä ilman ylä-e-kieltä. Ja sen sijaan, että keskari pitäisi sitä ylä-eetä tuolta, niin keskarilla soitetaan toi riffi. Tai ihan kuinka kukin tykkää pitää sitä D-tä tai ei, mutta näin. Kannattaa kokeilla, kuinka se sujuu kullakin. Ja sen jälkeen mennään näillä power chordeilla. Eli D, vitosnauhalle etusormi A-kielelle ja nimetön sormi tulee tuolle David-kielelle seiskanauhalle. Ja sitten liutetaan siitä C-hen kolmosväliin ja siitä BB-hen tuonne ykkösväliin. Sitten nostetaan etusormi ylös, A-kieli tyhjänä. Eli ja tullaan etusormella tänne paksulle E-kielelle kolmosvälille. Ja jälleen C power chordina tuohon perään. Ja sen jälkeen A-kieli tyhjänä ja jälleen tuosta samasta paikasta paksu E-kieli kolmosvälistä. Tänne takas D:lle, tai tän vikan D:n voi ottaa tänne, jolloin on valmiina tuolle riffille. Eli se menisi vielä kerran näin. Kannattaa kokeilla, onko helpompi ottaa toi power chordi näin, pikkurillin vai nimettömän kanssa. Mä huomaan tekeväni molempia sattumanvaraisesti. Anteeksi. Se on aika nopea, siinä tulee vähän kiire joka paikkaan. Varsinkin toi siirtymä on mulla aika vikkelä, joten siinä saa oikeasti pitää kiirettä. Mutta kattokaa ehdottomasti, että se tulee soitettua puhtaasti ja timing kanssa. Kokeillaanpas klikin kanssa tätä. Thank you.